Missä me ollaan? Me ollaan nyt täällä Nokian ympäristö- ja olosuhdetestauslaboratoriossa. Miten te siis testaatte täällä? Me testataan täällä näitä meidän tuotteita, katsotaan, että ne toimii jokaisessa ympäristössä, oltiin kaupungissa, maalla, meren lähellä, missä vaan. Ja mitä ne tuotteet siis on? No, tuotteet on esimerkiksi näitä meidän radioita, millä me saadaan yhteys teidän kännyköihin, että te voitte katsoa vaikka niitä TikTok-videoita. Voitko näyttää mulle jotain? Voidaan mennä vaikka katsomaan tuolta ensiksi suola. Tässä meillä on suolasumukaappi. Tänne me laitetaan meidän tuote. Täällä on suolasumua. Pidetään meidän tuote täällä 30 päivää. Se vastaa noin 10 vuotta semmoisessa ympäristössä, jos olette vaikka merellä ollut ja maistatte sen, että täällähän on tosi suolasta. Koitetaan saada ruostumaan se tuote tai se muoviosa koitetaan saada rikkittää. No, mikäs tää on? Tää on meidän tämmönen vesitestisysteemi. Tällä me testataan se esimerkiksi Intiassa, kun sataa paljon vettä monsuunin aikaa, että tuonne sisälle tuohon yksikköön ei mene vettä. Ruiskutetaan siihen vettä, avataan se ja katsotaan, onko sinne sisälle päässyt mitään. No, mikäs tää on? No, tää on sitten meidän pölykaappi. Me laitetaan tänne ne meidän tuotteet, laitetaan tänne pöly pyörimään, sitten katsotaan, että sinne ei ole sen tietyn ajan jälkeen niin päässyt pölyä ollenkaan sisään. Siellä nyt pöly pyörii ja voisi olla vaikka jossakin aavikolla hiekkamyrsky tai vastaava. Mikäs tää on? No siis tää meillä on vibra. Kuvitellaan, että vaikka olisi maanjäristys tai vastaava. Ja se pitää kestää koko sen ajan, että eri suuntiin kärrytellään. Tämän jälkeen testataan, että siellä ei ole mikään mennyt rikki. Me koitetaan rikkoa täällä periaatteessa tuolla. Aika kiva työtehtävä sulla. Tää on ihan hauskaa. Saa niinku luvankaan koittaa rikkoa asioita. Tykkään.